Eli vielä kertauksen vuoksi, eli laskuun kääntyvä markkina. Eli semmoinen markkina, joka ensin nousee ja sitten kääntyy laskuun, niin me tarvitaan liikennevalomalli, joka kertoo, koska on let's go ja koska pitää pysähtyä ja tehdä arviointia, että pitääkö tehdä jotain ja koska on sitten ehdot no go. Eli silloin kun tämä indeksi tai osakkeen hinta on ylimmäisenä, 20 viikon liukuva keskiarvo on tässä heti perään beesissä ja 40 viikkoa on siellä alimmaisena. Tämä on se vihreä valo, joka näyttää, että nyt kaikki on reilassa, antaa mennä vaan. Tämä keltainen valo on se, että tarkoittaa, että nyt meidän tarvitsisi ehkä tehdä jotain. Onko se sitten ostaa lisää tai harkita sitä, että pitääkö meidän siirtää meidän stop loss tasoa lähemmäs nykyistä hintaa. Eli onko markkinoilla tapahtumassa jokin muutos. Tarkoittaa siis sitä, että edelleen 40 viikkoa on 20 viikon liukumakeskiarvon alapuolella. Ja sitten tämä indeksi on joko täällä 20 ja 40 viikon liukumakeskiarvon välissä, tai sitten se voi olla jopa sen alapuolella. Mutta sitten kun meille tulee tämmöinen kohta, että 40 viikkoa on ylimpänä, 20 viikkoa sitten, ja kaikkein alimpana on se osakkeen hinta tai se indeksin pisteluku, niin nyt on se tilanne, kun me ei haluta omistaa niitä osakkeita tai niitä indeksejä. Saattaa olla, että meillä tarvitsee luoda joku semmoinen strategia, millä me ostetaan niitä osakkeita tulevaisuudessa sitten, kun näyttää, että markkina on laskenut riittävän paljon. Tai millä me palataan sinne markkinaan. Mutta tässä kohti, niin ellei sitten tietysti ole tavoitus hävitä niitä rahoja. Mutta jos me mietitään sitä, että meidän keskeinen tavoite on nimenomaan välttää karikot, niin tämä punainen valo tarkoittaa, että nyt ei mennä sinne. Vastaavasti nousuun kääntyvä markkina on markkina, joka on laskenut pitkään ja on lähtenyt sitten sieltä luomaan pohjaa ja pyrkii ylöspäin. Liikennevaloissa punainen valo on silloin, kun edelleen se hinta on alimmaisena, 20 viikkoa sen jälkeen ja ylimmäisenä on se 40 viikkoa. Hinta lähtee nousuun, päätyy liukuvien keskiarvojen yläpuolelle tai sinne ainakin 20 viikon liukumakeskiarvon yläpuolelle. Sillä ei ole väliä, että onko se 40 viikon liukumakeskiarvon alapuolella vai jopa jatkanut sen yli, niin tämä liikennevalomalli antaa sitten meille keltaisen valon. Ja jälleen sitten tämä vihreä ja let's go tulee siitä, kun nämä on ojennuksessa niin, että indeksi on ylimmäisenä ja sitten heti perässä B saa 20 viikkoa ja sitten jälkijunassa tulee tämä pisin eli 40 viikon liukuva keskiarvo. Tämä on semmoinen malli, jota osaa käyttää mun tytär, tätä osaa käyttää tai osaisi käyttää mun isoäiti, jos se sijoittaisi osakkeisiin vielä. Ja tätä osaa käyttää varmasti ihan kuka tahansa, riippumatta siitä koulutustaustasta, pohjasta tai työstä, missä itse on. Tämä ei vaadi minkälaisia matemaattisia kykyjä. Tämä on, että osaa tunnistaa tämmöisten kappaleiden järjestystä, eli tämmöinen niin palikkatesti-tyyppinen juttu. Ja se on niin kuin mulle sopiva työkalu. Mä tykkään tämmöisestä yksinkertaisuudesta, koska silloin kun mä oon arjen väsyttämä ja rasittama, niin mä en halua mitään henkisesti haastavaa näihin juttuihin. Eli tärkeää on muistaa, että tavoite ei ole myydä huipulla ja ostaa pohjalla, vaan olla valtaosa ajasta selvillä markkinoiden suunnasta. Mukauta strategiasi markkinoiden suuntaan. Eli silloin kun on nouseva markkina, niin joku ajatus, että mitä ostetaan, milloin ostetaan, ja laskevassa markkinassa sitten kannattaa miettiä, että oikeasti mitä kannattaa omistaa ja mitä ei enää kannata omistaa. Mikään ajoitustyökalu ei ole täydellinen, ja niin kuin nähtiin, niin ei myöskään tämä. Pohjan tunnistamiseksi on hyvä käyttää lisäksi vielä jotain muitakin työkaluja. Käydään niitä myöhemmissä videoissa läpi. Jos olet niistä kiinnostunut, sä voit laittaa taas kyssäreitä sinne. Mä voin vinkata sulle semmoisia juttuja ja postata sitten videon, kun valmistuu näistä aiheista. Eli kertaukseksi vielä. Rahamaailman 3 ihmistyyppiä. Ammattilaiset, pienyrittäjät ja omistajat. Jokaisesta täytyy tulla sijoittaja, jos ne aikoo saada rahan poikimaan ja rahan pojatkin poikimaan. 4 omaisuuslajia, arvopaperit, kiinteistöt ja huoneistot, hyödykkeet ja reaaliomaisuus sekä bisnekset. 3 asioiden tulee olla yhdensuuntaisia tavoitteesi kanssa. Psykologia,
strategia, rahan ja riskien hallinta. Ja näistä kaikkein tärkein on rahan ja riskien hallinta. Eli älä häviä rahaa. Tärkeämpää kuin se, mihin sä sijoitat, on se, mitä sä tiedät siitä, mihin sä sijoitat. Eli se, mitä sä tiedät osakesijoittamisesta, on tärkeämpää kuin se, mihin yksittäiseen osakkeeseen sä sijoitat. Tuottoa onkin tärkeämpää on se, että sä et häviä paljoa rahaa, koska sillä ei ole mitään väliä, vaikka sä oot tehnyt 100% tuoton, jossa 90% häviät sun rahoista. Kyse on siis siitä, kuinka paljon me pystytään sitä fyrkasta pitämään, mitä me ollaan pystytty jossain kohti itsellemme haalimaan. Ja se, mikä on yleinen käytäntö, ei todellakaan tarkoita, että se on niin kuin paras vaihtoehto. Se, että jos kaikki ryntää osakemarkkinoille, ei tarkoita, että sun kandee sinne rynnätä. Jos kaikki ostaa sijoitusasuntoja, niin se ei ole indikaatio, että se on välttämättä sulle oikea tapa sijoittaa tai että nyt on oikea aika ostaa. Toki se ei myöskään tarkoita toisinpäin, että välttämättä nyt ei olisi hyvä aika. Mutta valitse itselle semmoinen sijoitusmuoto, mikä on sulle sopiva. Valitse semmoinen sijoitusstrategia, joka on sulle sopiva. Se, että se on sun naapurille sopiva, ei tarkoita, että se välttämättä sopisi sulle. Eli sopivat omaisuuslajit, sopivat työkalut. Ja tätä ei voi riittävän paljon painottaa. Eli sijoita vaan sellaiseen, minkä sä ymmärrät. Älä sijoita mihinkään, mitä sä et ymmärrä. Ja tässä nyt on semmoinen vielä, että pitää ymmärtää se, että mitä se ymmärtäminen oikeasti on. Mä oon käyttänyt monesti esimerkkinä, että asuntosijoittamisen syvällistä ymmärrystä ei ole se, että on pälkähtänyt päähän semmoinen idis, että jos ostaa pienen asunnon, ottaa lainaa sen ostamiseksi ja laittaa sinne vuokralaisen ja maksaa sillä nämä lainat pois, että tämä konsepti olisi sitä syvällistä ymmärtämistä. Se on hyvä idea ja sen ymmärtämisen jälkeen voi sitten tutustua siihen asuntosijoittamiseen sillä, että oikeasti syntyy sitä ymmärrystä ja voi jollain tavalla tehdä sitä järkevää sijoitustoimintaa siellä. Olkoonkin, että ilman tätä konseptia, niin tuskin tulee lähteneeksi sille tielle, mutta se ei todellakaan ole sitä syvällistä ymmärtämistä. Samoin rahastoissa syvällistä ymmärtämistä ei ole se, että lukee jotain lehteä, saa sieltä jonkun idean, että Kiina tai Venäjä tai Argentiina on nyt hyvä sijoituskohde. Se on kyllä niitä fundamentteja siellä taustalla, mutta sen ymmärtämisen syventyminen tarkoittaa esimerkiksi sitä, että sulla on käytössä joku työkalu, joka kertoo sulle jotain siitä markkinan terveydentilasta, kuten nämä tiukuvat keskiarvot. Ja kertoo siitä, että mihin suuntaan se on kehittymässä. Se on sitä ymmärryksen kasvamista. Ja se, että kun tämmöisen työkalun ja tiedon, mitä ulkopuolelta saa, niin pystyy jollain tavalla liittämään siihen omaan sijoitustoimintaan, niin se on sitä kasvua sijoittajaksi. Ja se on se, joka määrää sitten, kuinka sulle sijoittajana käy. Karikoilta suojautuminen on sijoittajan keskeisimpiä tehtäviä. Ja tämä on semmoinen, mikä tuntuu tylsältä. Tämä on niin kuin kurjaa, koska on se kivempi tavoitella sitä kuuta sieltä taivaalta ja miettiä, mikä on se innostava ja hyvä ja nopeasti fyrkkaa tänne heti nyt tyyppinen juttu. Kun miettiä sitä, että mikä tässä voi mennä pieleen, paljon mä oon valmis ottaa turpaan tässä jutussa ja mitä mä teen, että mä ottaisin enempää turpaan kuin sen, mitä mä oon valmis ottamaan. Sen jälkeen, kun nämä on niin kuin selvillä, niin sijoittaminen on oikeastaan aika yksinkertaista asiaa. Koska on selvää, että jokainen sijoitus ei ole voitollinen, niin on parempi sitten tietää paljon on valmis häviämään niissä, jotka vääjäämättä on tappiollisia sijoituksia. Toivottavasti sait tästä videosta kiinni sellaiset työkalut, jotka auttaa sua sijoittajana eteenpäin. Ja nähdään seuraavassa videossa. Siihen asti, älä häviä rahaa.